Koska? OG Ullamajalle Twitch-bännit. Valitettavasti kanava ei aukee välttämättä enää ikinä. Mikä vitun juttu tää nyt on? Propagandaa. Okei, chat. Mä fiilaan tän. Te kyseenalaistatte. Okei. Kyseenalaistetaan me tää. Sorry. Iltapäivällä 23. tammikuuta alkoi Suomi Twitch-yhteisössä vilistä. OG Ullamajan Twitch-kanava ei enää löytynyt Twitch-palvelusta. Nopeasti myös Twitter-käyttäjä StreamerBans ilmoitti, että kanava on laittu jäähylle. Tää vanheni hyvin. Luen myös. Olen tarkempi, mitä sanon tai teen striimeissäni. Oi vittu. Oho. Helvetti. Uutiset tavoittivat nopeasti myös striimaa ja alkoi tutkimaan tapausta. Vähintään 30 päivän bannit ja ihan vituiksi kaikki. Viime viikon keskiviikkona Subaton lähetyksensä, jonka aikana hän striimasi kahden viikon ajan 24 tuntia vuorokaudessa. Kahden viikon aikana striimaa keräsi yli 7000 tilausta. Huhhuh. Ja nyt on vaara, että kaikki Subatonista kertyneet tilaukset jäävät saamatta. Ai vittu! Ai, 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 ai. Se oli 10 000 seteli. Ei riitä 10 000 tohon. Ei riitä 10 000 tohon Subatoniin kyllä. Kaikki subimassit Subatonista vittuu. Jos tilaukset palautetaan, niin lopetan itse striimaamisen, vaikka pääsis pois bänneeltä. Nämä olivat Ogum TV-kanavalle kolmannet bännit, ja on epäselvää, että miten pitkät bannit ovat kyseessä. Pahimmassa tapauksessa striimaaja ei palaa Twitch-alustalle enää koskaan. Valitettavasti kanava ei aukea välttämättä enää ikinä. Muun muassa Twitchin eniten supertähti Dr. Disrespect sai myöskin lähtöpassit alusta, eikä syy ole vielä tähän päivään mennessä paljastunut. On mahdollista... Ai vittu! Ei, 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 ei. En usko. En usko kyllä ton. Tai no riippuu, mitä siellä on tapahtunut. Mieti omalle kohdalle. No mä oon ollut tämmöisessä samanlaisessa tilanteessa. BS-uutinen. No mut jos Ogumi on itse sanonut tälleen, niin tiedätkö, kyllä näistä kommenteista huomaa, että... Ja... Jos mä pistän niin kuin omalle kohdalle silloin, kun mulla oli se banni, mulla oli niin kuin, mulla laitettiin just kanava kiinni, että se on vähintään 30 päivää, mutta se on määrittelemätön aika, niin joku nyt saattaa muistaa sen päivän, kuin pitkään mulla oli se kanava säpissä, mutta se oli joku yli 60 päivää tai jotain. Olisiko se ollut 60 päivää? Ai niin vittu, onkohan tää siitä pottukoira keisistä?
Mä oon koko päivä ollut miehen kanssa tekemisissä, niin toi on tosi paljon liioittelua. Okei. Nice. No hyvä, jos se on silleen. Mut siis mä en halua maalata piruja seinille, mutta tosta vitsistä ei oikeasti ota selvää. Mut se, että tätä kanavaa ei avattaisi enää, on mun mielestä erittäin epätodennäköistä. Mut se, että onks noi bannit pitkät, niin ne voi olla pitkät. Mut ne, tiedätkö silleen, että mä oon ollut ihan helvetisti pienempi striimaaja. Mä oon ollut siis semmonen, mitäköhän, joku AVG-100 katsojaa. Ja ne mun bännit on kestänyt silleen pari kuukautta. Kun mulla vilahti niinku yksi digin kuva livessä. Puolen sekunnin ajan, mille mä en voinut tehdä mitään. Mutta tääkin on nyt ihan spekulaatio, mutta mun täytyy sanoa, että Twitch ei ole mitenkään hirveä silleen, tiedätkö, ehkä tai siis on se oikeudenmukainen paikka, mutta se, että mä laitoin joku oikeasti 10 vitun pitkään valitusviestiä ja mä olin silleen, että hei, please, tää on mun elinkeino, please, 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 please. Ei ikinä mitään vastausta, ja sitten yksi päivä se vaan avattiin. Mulle ei niinku koskaan kerrottu, että kuinka pitkät ne on, ja sitten se vaan avattiin. Se teki siitä niinku helvettiä. Tiedätkö, joka päivä menin koneelle, ja mä olin silleen, että aukeakohan se tänään. Ja siinä meni 60 päivää. Olin mä partneri silloin, joo. No niin, Kurppelo ja cancelled. Kurppelo cancelled. Kattokaa mitä se kirjoittaa tuolla. Se bannattiin mun chatista. Toi ei ollut minä. Toi ei ollut minä. Meitä kohtaa on hyökätty nyt. Kurppelo, näettekö te tämän? Kurppelo on cancelattu nyt. Toi ei ollut minä. Nyt kaikki hengittäkää. Voi helvetti, nyt on hyökätty. Nyt on hyökätty. Missä mun foliohattu on? Missä se on? Missä mun foliohattu? Ai ai. Matrix on tullut nyt. Voi he, mä käyn nyt vähän ylikierroksilla. Nyt mä kirjoitan ton chattiin. Suojaavo, tuo suojavoima. Suojavoima. Ai, ai. Ne otti sen pois. Heti kun mä laitoin suojan. Tietäisi mitä suojaa mä käytän tommoseen. Tuo on mun suoja. Kurppelo on back in business. Oot vapaa, Kurppelo. Mutta tässäkin me huomataan, että tätäkin näitä mediajuttuja, näitä vaan, tiedätkö, heitetään provosoivaa läppää tänne. Voidaan heti todistaa se, että on liioteltu. Mutta voi liiotella. Ei ole keltään pois. Nyt mennään pelaamaan.
En mä usko, että ne permat on, mutta ne voi olla tosi pitkät. Toivotaan, että ei oo.